Jaakko ja tervetuloa tämmöisen selittelyvideon pariin tällä kertaa. Tosiaan minä ajattelin käydä vähän läpi tässä, että mitä on nyt tapahtunut viimeisen muutaman viikon aikana. Noita videoita ei nyt ole tullut tavallaan tasaiseen tahtiin. Ja tosiaan kävin tuossa pari viikkoa ulkomailla ja Instagram-seuraajat on varmaan sen huomannut kyllä. Tosiaan ne videot, mitä on tullut nyt, pari äskeistä videota, niin on ollut ajastettuja videoita ja nyt oikeastaan huomenna tulee kuukausi siitä, että kun me on käynyt tuolla tallissa kuvaamassa videota tai ylipäätään tehnyt autojen kanssa yhtään mitään. Tosiaan ilmalämpöpumppu pitäisi laittaa ja se sai tuon seinään laitettua ja sen jälkeen minä tulikin kipeäksi ja nyt mulla on mies flunssa ja olo on sen mukainen. Ja ajattelin, että tehdään nyt tämmönen niin sanottu spesiaalivideo. Mulla on melkein 400 tilaajaa tällä hetkellä. Eli 397 tilaajaa on tämänhetkinen tilanne, mikä on oikeastaan enemmän kuin mitä mä oon osannut edes odottaa. Kun katsotaan kuitenkin yleisöä tai katsojia, ketkä näitä minun videoita seuraa, niin puolet kuuluu siihen samaan ikäluokkaan, mitä minä olen. Eli tässä, suunnilleen samaan ikäluokkaan. Paljonkohan tässä nyt oli, 90% on miehiä. Mut. Tosiaan, seuraavaksi aletaan laittelemaan golfia. Se pitäisi nyt sitten, minä varmaan sanonutkin sen taas miljoonalla videolla, se pitäisi saa katsastettua tämän kuun loppuun mennessä. Ja se on toiminut ihan ok. ABS toimii suht ok, takapää pikkusen ottaa lukkoon aina välissä, mutta minä epäilen, että se johtuu siitä, että siellä on vaan ilmaannussa jarroissa, eli ne pitää ilmata. Sitten takaovi ei tosiaan aukea nyt ollenkaan, vänkärin puolen takaovi. Mietin, että mikä siihen tuli. Se ei mennyt lukkoon ollenkaan aluksi. Siis se ei mennyt keskuslukituksella lukkoon, eikä sitä saanut painettua tuolla napillakaan lukkoon. No se väkisin runnoin lukkoja löin kiinni, niin nyt sitä ei saa enää auki. Ja tosiaan ne jarrukilvet täytyy laittaa, kun ne kerran on tuossa. Sitten se puolapaketti pitäisi laittaa kans. Me epäilen, että se syöpii nyt bensaa. Vähän enemmän mitä sen kuuluisi syyä, että mulla on mennyt semmoinen 15,5 litraa suunnilleen saalle tässä tavallaan kaupunkipyörityksessä. Tietenkin, minä olen ajanut pelkästään tyyliin hakkeen lapset tuosta kilometrin päästä ja tullut takaisin, niin sitten ihme on, että se on syönyt niin paljon. Ja tosiaan, kun se nykkii niin paljon nyt, niin ajattelin, että laitetaan siihen se puolapaketti nyt sitten seuraavaksi. No sitten, niin tilasin tämmösen passolaatikon tuonne taakse. Eli se olisi tarkoitus kans laittaa jossakin vaiheessa. Mie nyt en tiedä, että missä vaiheessa mä se laittaa. Se on tuossa tässä näin. Ja ajattelin, että katsotaan minkä näköinen. Mie en ole sitä aukassu. Eilen tuli ja mie en ole sitä aukassu nyt vielä. Eli aukastaa se nyt tässä tämän videon aikana. Tosiaan, oli näköjään noussut hinta tähän aika paljon. Me maksoin itse tästä 29 euroa plus toimituskulut. Tuli maksamaan 44 euroa. Ajattelin, että ei varmaan vaikuta alkaa itse tekemään. Tämä on 8 litran kotelo ja tänne nyt menee 8 tuuman passa, niin se on mulle ihan jees. Ja kuuntelin kuitenkin pääasiassa vaan radiota ja joskus Spotifyta. Tosiaan, jos jollakin on ehdotuksia siihen, että minkälaisen kaiuttimen ja vahvistimen tuonne kanotteen laittaa. Me lähetin tuonne Fanatic Audiolle postia ja me sain sieltä yhden ehdotuksen. Me ajattelin, että pitäisi sellainen budjetin joku 300-400 euroa siinä sen kaiuttimen ja vahvistimen ja tietenkin johtojen osalta. Mutta laittakaa kommentteja. Olisi kiva kuulla, että mitä porukka tykkää, että minkälainen systeemi sinne kannattaisi laittaa. Niin tosiaan. Mulla on, pitäisi laittaa. Mä tilasin eBaystä noita
lamppuja tuohon kojelautaan tai siihen Climatronicsin yksikköön. Ja ne pitäisi alkaa kans laittamaan kiinni. Nyt on ollut tylykoulu pimeää, niin siitä yksiköstä ei ole nähnyt oikeastaan juuri yhtään, mitä nappeja se painet. Minä olen nyt sen oppinut ulkoa, mistä napista painetaan mitäkin, mutta minä yhden lampun siihen kokkeeksi laitoin ja se toimi. Minä ajattelin, että olisin laittanut ledit siihen, mutta en minä näe siinä mitään järkeä alkaa. Tämä ainakaan tässä vaiheessa alkaa laittaa siihen ledejä. Että mennään nyt noilla normaalilla hehkulampuilla. Ne oli tosiaan niin edulliset, että ei kannata alkaa vaihtaa nyt. Mutta joo, eipä siinä. Aletaan katsoa tuo laatikko tuosta ja minkä laatuinen se on. Aletaanpa aukaisemaan tämä ja katsomaan, minkälainen vekootin tämä on. Jaha, minä otan tuon pois, katsotaanpa sitten. Kuplamuovin pois, tuon on vieläkin pakattu tämmösen systeemi. No niin, semmonen laatikko sitä nyt paljastui sitten. Tämä on ihan, ei tykkään, tämä on ihan hyvälaatuinen. Ainakin jälki on sen mukaista, että sen kehtaa laittaa tuonne peräkonttiin. Jes, täällä on joku. Kaiveritu tuo kokki ja sun muut systeemit. Jees, sepä oli semmonen sekoitelu. Ääni on ihan helvetin painoksissa, mutta eipä siinä mitään muuta. Katsotaan, jos nyt ensi viikoksi vaikka tässä tervehtys ja pääsis tuonne talliin sitten tekemään noita autohommiakin ja kuvailemaan videoita. Ja tosiaan, jos et ole tilannut kanavaa, niin paina nyt sitä tilausnappia, niin päästään siihen 400 kuitenkin sitten. Eipä siinä muuta kuin morjens.